Heippa! Tuossa Vauhtajat Battlen jälkeisenä päivänä mentiin Pesämäen moottoriradalle. Tarkoituksena oli, että saataisiin säädettyä auton alustaa vähän paremmaksi niin, että siitä tulisi vähän parempi ajaa. Saataisiin muutama ongelma pois, mitä siinä on ollut. Ja mulle tuli sinne Janne Veikkanen jeesaamaan ja siitä oli ihan älyttömän paljon hyötyä. Ja me aloitettiin niin, että ensin Janne ajoi mun autolla, sitten mä ajoin ja Janne oli kyydissä ja sitten sen jälkeen alettiin tekemään muutoksia. Ja mähän nyt oon ollut vähän sitä mieltä, että jos se tekniikka vaan saadaan toimimaan, niin sitten loppu on kiinni siitä, että mun pitää opetella ajamaan. Veikkanen löysi siitä aika paljon fiksattavaa siitä autosta. Se oli ihan hyvä, että kun Veikkanen oli kyydissä, niin kävi muutaman kerran semmoisia puskemisjuttuja, mitä siihen vähän niin kuin on nyt kuulunut, että vaikka on semisliksi edessäkin ja se lämmittää kunnolla, niin se keula ei meinaa niin kuin pitää, että se saattaa lähteä puskemaan niin kuin kesken mutkaa, kesken kurvia, mutta myös entrissä ja puolenvaihdoissa. Joo, ja pyörän kulmia muutettiin, keulaa madallettiin aika reilusti, saatiin pyöriä kääntyä enemmän. Janne huomasi, että sitä autoa oli vähän niin kuin hankala ajaa luiston aloituksessa ja sitten isossa kulmassa. Siinä välissä se on aika hyvä, mutta just niin kuin puolenvaihdot, iso kulma ja semmoinen luiston aloitus, niin niissä oli sitten vähän hankaluutta. Mutta sitten kun sitä keulaa oltiin madallettu ja niitä pyöränkulmia vähän muutettu, niin ne etupyörät pääsi myös kääntymään enemmän, mikä helpotti sit sitä, että sillä oli helpompi ajaa isommassa kulmassa. Ja joo. Ota sivulle. Mikäs täällä? Ei ne ole edes, ei tuonne saatu. Ei nää ole edes. Kumpi on parempi? Molemmat tuottaa. Mitä sun autolle tehtiin? Paranneltiin.
aika paljon sitä siellä värkättiin ja se tuli siis todella paljon paremmaksi. Harmittaa tietysti, että tätä ei ole tehty aiemmin, mutta tässä nyt on ollut aika paljon kaikkea muutakin, mitä on pitänyt sillä autolle tehdä, niin, en mä tiedä, parempi myöhään kuin milloinkaan. Ja oli muutenkin tosi kiva päivä. Meillä oli tarkoitus ajaa Rintasen kanssa siellä vähän tandemitreeniä, mutta sitten siihen mun auton säätöihin keskittyminen vei oikeastaan niin paljon aikaa. Ja sitten lopuksi mä halusin keskittyä muutamaan juttuun, mitä Veikkainen korjasi mun ajamisessa, mitkä auttoi tosi paljon. Eli joo, siis iso kiitos Veikkaselle, että saatiin sekä autoa että kuskia siellä paremmaksi. Ja Rintaselta tuli kans tosi hyviä vinkkejä. Ja toivottavasti päästään jossain vaiheessa ajan sitä tandemia niin, että mäkin voin sitten siihen keskittyy. Mut joo, hyvä päivä. Nyt loppukauteen innolla vähän uudella setupilla sen auton suhteen. Toivottavasti se, että se on parempi ajaa, niin näkyy sitten myös tuolla Seinäjoen SM-kisassa 24.8. Elikkä sieltä on sitten tulos ainakin viimeistään seuraava video. Ehkä jo ennen sitä ja mulla on yksi uutinen, mistä mä oon ihan super innoissani, mut mä en kerro sitä ihan vielä. Mut nähdään seuraavalla videolla.